Tuli kuule. Vähän enemmän. Tuli täällä. Himassa. Niin tuli. Niin. Kovaa ja korkea. Tossa on sulla. Tavara. Siinä on. Hyvä se teki nyt. Niin Toi sade. teki. Joo, todella. Puhdisti ilmaa. Niin, Mulla oli vaan pyykit pihalle. Hyvin menee. Anna Kaatti Tompalan tuossa. Eilen kastelin uusia kärryjä, niin naapuri Liisa huusi, että älä suotta kastele, yöllä sataa vettä. Niin. Niistä tuli. Sitä tuli jo 3. Pitkän. Joo. Sitäkään ei riitä.